Hyvää vahvaa nyt se kaikille. Mulla tässä matkan käy Jussi Tivoli ja jossakin vaiheessa saadaan tää video julki ja katsotaan nyt kuivallisia kuvaa ja näin ja se jää nähtäväksi, ei varmaan mitään hirveästi, mutta tässä meni joskus, se on toisella puolella siis Taavisilta, mutta en tiedä, meneekö enää vai eikö ole vielä avattu ja näin. No niin, nyt on siis saavuttu Tivoliin ja näin. Katsotaan nyt, koska lähtee. Jonkun aikaa varmaan kestää ennen kuin lähtee, mutta jonkun aikaa varmaan kestää lähteä jossakin vaiheessa. Thank you.
oikein virallista porukkaa, kun toki tuota pitää uudelleen. Ja oikein mukavaa kuvattua. Sinänsä aika niin kevyt verrattiin siihen äskeiseen. Thank you.
Nyt sitten on, nyt on Tivolissa käyty. Ja... Tuli jäänyt pikkasen videokuvaa, ei mitään niin hirveästi, mutta jonkun verran ja näin.